lähdettiin just ulkomaanmatkalle. Nyt Ruotsiin. Mistä me lähdettiin? Oulun Nallikarista. No niin, venäläis tässä vielä hetki, että Emil ja Miska saapuu paikalle. Meillähän on edessä aikamoinen seikkailu Nallikarista Haaparantaa, jos selvitään se. Siinä on muutamia kyssäreitä siinä matkalla, kuten laivareitit ja jokisuistot, mutta mä luulen, että me selvitään niistä kuule ihan hyvin. Keli on mahtava, me ollaan venätty tämmöstä keliä, että me voidaan suorittaa tää. Eli tuulee lounaasta, eli päästään alasivu tuulee Haaparantaan päin ja aurinko paistaa ja pikku pakkanen, niin pinnankin pitäisi luistaa hyvin. Mukanahan mulla on tossa nyt 74 RS ja tuolla vähän sauvaa ja pumppuu ja 9 RS, että päätetään vielä rannassa, että mikä se lopullinen varustus tulee olemaan. Mut joo, katsotaan mihin sitä päästään. Tässä vielä lista meidän varusteista, mitä oli mukana. Ja mikä olisi pitänyt olla mukana, on satelliittipuhelin. No, lähdetään tästä Oulun Havaijilta. Toivottavasti tuulee tarpeeksi. Kaikilla on passia tai henkkarit messissä. Keskinopeus pitäisi olla se 60. Siinä ei menisi kuin pari tuntia. Joo, eiköhän me alatuuleen kruisalla aika kovaa. Emilin pitäisi päästä yli 100. Täällä ollaan Oulun Havaijilla. Meitsillä on tuossa 7 RS. Miskalla 64 RRD veiville ja pitäis vissiin mennä ihan kivasti alatuuleen. Ja Emilillä 7 FS. Kestää kovaakin keliä. Sitten kun päästään tonne Ulapalle, niin pitäis keliikin olla huomattavasti kovempi. Nyt on ehkä semmonen 4-5 metriä sekunnissa tuuli, mutta kyllä me päästään eteenpäin, kun täällä on näin liukas pinta. Okay. Onko tää ensimmäinen? Let's go! Ruotsiin! Täällä on autoja siellä. Pojat meni jo yli. Emilio puutuu jalka. Niin puutuu mullakin vähän. Mutta ehkä tähän tuu. Onks vähän turha mennä leijalla, kun ois voinut mennä autollakin? Tääkin on outoa täällä Oulun perän jäällä, kun palan nokia. Jäänmurtoja painelee tuolla kaukana. Päästäänkö ennen sitä tosta väylästä? Lähdetään seuraamaan Emili. Kirkkiniemi. Mitähän se venailee? Taidettiin löytää tehoja kaikille. Let's go! Siinä Emil ja Miska ylittää laivareittiä kävelle. Se on tommosta möykkyy vaan. Mäkin tuun perässä. Leijasta saadaan vähän nostetta ja sukset menee kädessä. Konti on tossa taustalla.
laivarehti ylitetty. Kontio vahti meitä se aikaa. Aika rankka oli kävellä siitä yli, mutta ainakin se jää kanssa. Lepotauko. Me ollaan jo ulapalla aika paljon. Jännä tunne, kun eessä on vaan horisontti. Eli ensimmäinen tauko me pidettiin Länsileton saarella, joka oli suunnilleen 26 kilometrin kohdalla tässä näin. Ja aikaisemminhan me ylitettiin se laivaväylä, niin se oli tässä Virpiniemen edustalla. About Jaralaa tässä kohti. Tauko pidettiin. Matka kohti Ruotsia. Let's go! Siellä näkyy Länsileton linjataulu vielä taustalla ja sitten kohti horisonttia. Edessä on aika pitkä matka vielä jääaavikkoon. Taukojahan me pidettiin ihan muutaman kilometrin välein, koska jalat tuossa puutuu aika nopeasti, kun matkavauhti on semmoista 6-50. Ja kuten tästä näkee, niin pintahan on aivan optimaalinen. Hyvä kanttipito, mutta luistaa silti hyvin. Tässä kohtaa matkaa oltiin taitettu jo ihan hyvä pätkä, eli noin 60 kilometriä. Me tultiin ohi parin tämmöisen isomman saaren. Tässä oli maakrunni ja ulkokrunni. Näillä on ilmeisesti ollut jonkinnäköistä luotsi- kautta kalastustoimintaa historiassa, mutta tällä hetkellä nuo saaret on vaan luonnonsuojelualueita. Siellä näkyy jonkun verran rakennuksia tuosta jäältä, mutta ei lähdetty tutkimaan sen tarkemmin. Ajateltiin, että tehdään tänne sitten joskus erillinen reissu. Paljon sä Emil sanoit, että tästä on ranta? Semmonen 30 kilsaa. Onko kenttää kännykässä? Ei yhtään palkkia. Mikä lähdä? Jatkaa. Lähdetäänkö niin? Eka akku rillattu. Me ollaan jo ainakin yli puoliväli. Kemin tuulipuisto näkyy ja voimia on vielä hyvin. Eväitä on, vettä on, kaikkea. Ei tässä mitään hätää. Ainut vaan, että puhelinverkko ei ole ollenkaan. Me ollaan joku 30-40 kilsaa tästä lähimmästä rannasta. Luottovauhti on aika hyvä. Sumi näkyy. Onko se puhelinverkko? Kohta Ruotsissa. Toinen laivareissu tällä kertaa ei olla. Sekä möykkystä menoa, mutta päästiin vähän yli. Viskalla ja Emilillä on vähän selvittely kesken, että mikä meidän oikea reitti on. Jää ei oo tosiaankaan tasasta koko ajan. Ja mahto jäädä. Tuolla niinku näkyy. Kyllä täytyy pääsee joka paikasta menee.
Tässä kohtaa löydettiin massiivinen ahtojääkasa. Tämmöisiä vastaavia mä oon nähnyt ainoastaan vaan tuolla Hailuodon Marjaniemen edustalla. Mutta täällä se näytti ihan saarelta horisontissa, joten meidän oli pakko mennä katsomaan. Mikko kävi asentamassa leijon tonne. Laitoit sä self-landi? Ei pitäis karata. Siis vielä tolleen päin. Ei kuulosta yhtään. Pikku break. Tuo iso ahtojäämöykky löytyi noin 90 kilometrin kohdalta vähän ennen Perämeren kansallispuistoa. Siinä oli oiva paikka pitää breikkejä, kun pääsi vähän tuulen suojaan. Käyn täällä häröillä. Täällä ei ois varaa häröillä. Mega-ahtojää tekee vähän turbulenssia. Lounastauko pidetty. Munaleipää ja suklaata syöty. Sitten vielä loppumatka, niin päästään Ikean lihapullille. Ikat vetsi! Perämeren kansallispuistossa tuolta ulkomailla. Mikähän meiltä passiin. Ollaanko me jo Ruotsissa? Pikkuhiljaa. Ollaan Ruotsin puolella. GT, Ruotsissa. Tässä on joku highway. Tie hämöttää. Täältä meidät tullaan hakee. Onko? GZ 5 tuntia 6 minuuttia yhteensä 126,6. – 2700 kaloria. Laitetaanko me leijat säppiin? Leijat säppiin. Aika helppo. 108 kiloa. Mulle tuli 126,6 ja Miskalle tuli sama. Lopullinen matkan pituus oli siis 126,5 kilsaa ja me rantauduttiin tähän Haaparannan länsipuolelle. Emilin tyttökaveri Mira tuli sitten hakemaan meidät ja iso kiitos siitä Miralle. Tässä on joku siltatyömaa ja Tervetuloa Ruotsiin. tosta on pieni leviikin ja siinä on P-merkki. Jos me niinku tällä aikaa päästään jotenkin tosta portista tai tuolla joku portti kanssa tuohon P-paikalle, niin se on suunnilleen varmaan ihan hullukerta. Niin. Vielä loppuvastus eli hirviaidan ylitys. False alarm. Meidän kyyti tulikin väärälle puolelle hirviaidaa. Miska meni jo tonne P-paikalle ja siellä on Miska autokin. Noniin, sit vaan menoksi. Vähän myöhästyttiin Ikean lihapullilta, mutta onneksi Tornion puolelta saatiin vähän paikattua energiavajetta isoilla kebab-annoksilla. Ansaittu.